Tulimme mieheni kanssa uskoon vuonna 1976 Turun helluntain seurakunnassa ja uudesti synnymme Jumalan lapsiksi. Ja välittömästi annamme kastaa itsemme. Ja siitä alkoi välitön tämä minun tehtäväni oman toimen ohella. Tein työtä Turun kulttuurikeskuksessa ja erilaisissa yhdistyksissä, palvelin ja siellä todistin. Tein kaikennäköisiä asioita. Ja sitten kun se Jumala vihdoin viimein antoi me sen edellisen lähtökastyn, myimme talomme, tavaramme ja lähdimme matkaan omin varoin. Kun seurakunnalta emme halunneet seurakuntaa rasittaa. Seurakunta kyllä siunasi meitä lähtemään ja tulemaan. Ja erikoisesti haluan siunata Loviisan helluntaiseurakunnan pastoria Veikko ja Eera Alastaloa. He ovat olleet mukana vuodesta 1998 mukana meitä tukemassa kokouksin ja taloudellisesti. Niin, Jumala on hyvä Jumala. Ei hän koskaan todellakaan piiloudu eikä kätkeydy. Se on niin vain, että me ihmiset itse piiloudumme ja yritämme kätkeytyä poissamme kasvojensa edestä. Kuten tuossa mainitsin, kaikkein syvimmät Jumalan puheet ovat tulleet mulle erittäin syvässä unessa. Olen saanut Jumalalta ilmestyksiä, määräyksiä, kehotuksia, joita olen vienyt ympäri maailmaa, kuningashuoneisiin, joka puolelle roskiksiin, minne tahansa. Ja olen todennut, että kaikki ihmiset ovat kaikkialla samanarvoisia, riippumatta ammatista. Me kaikki olemme kuitenkin Jeesuksen Kristuksen verellä lunastetut. Sen tähden meidän ei tule katsoa ihmisen eikä henkilön, vaan palvella Jeesusta sydämestämme. Katsoa hänen silmillään niin kuin Jeesus katsoo jokaista meitä. Joku kysyy, kun on tässä tämä mun kirja on tuolla esillä. Tässä kerrotaan monia aika traagisia tapahtumia. Ja tämä kirjan tuotto meidän kaikki lähetystyöhön, minne romanien lastenkoteihin, minne ei monetkaan ole vielä päässeet, suomalaiset eikä amerikkalaiset. Mutta silloin romanien kierroksella mulle avautui ovet. Ja käymme myös sellaisissa paikoissa, jotka Jumala on meille avannut. Tässä kirjassa kerrotaan myös matkasta luostareen ja monista tilanteista, täpäristä tilanteista, mistä olen henkeni meinannut menettää. Nepalin matkasta ja niistä monista ihmeistä, mitä Jumala teki siellä Nepalissa, paransi sairaita ja teki voimallisia tekoja. Siitä ei sen enemmän. Tämä saa 10 euron hintaan sieltä vasemmalta olevalta pöydältä. Kiitoksia. Niin, ajattelin, kun kerron teille päivänä tässä, olemme kiertäneet 78 maassa ja olemme katsoneet kohteet, missä ei olisi julistettu evankeliumia, ihan pimeitä mustia kohtia. Olemme lähteneet liikenteeseen Jumalan armosta ja avulla. Mutta haluaisin palata ajassa taaksepäin hieman. Tyttäreni oli noin 10-vuotias, toivottavasti ei dementia vaivaa, 10-12-vuotias. Hän lähti kouluun ja silloin oli vielä sydänsairas, enää en ole todistetusti lääkäreiden kokeilla. Olin Turunmaan sairaalassa, jossa todettiin, että sydän on parantunut eikä astmaa ei ole. Verenhappikyky on 99, kaikki huippuarvot, mutta kerro mitä et ennen minulle tapahtui. Mutta voisin vaikka alustavasti lukea tähän Raamattua, koska mä luulen, että tämä tukee minun omaa henkilökohtaista todistusta. Tämä on löytyy Johanneksen ilmestyksestä 21. Johannes näkee uuden taivaan ja uuden maan ja uuden Jerusalemin. Ja minä näin uuden taivaan ja uuden maan. Sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa ovat kadonneet.
eikä merta enää ole. Ja pyhän kaupungin, uuden Jerusalemin, minä näin laskeutuvan alas taivaasta, Jumalan tykyä valmistettuna niin kuin morsian miehellensä kaunistettu. Halleluja. Minä kuulin suuren äänen valtaistuimen ja sanoman, katso, Jumalan maja ihmisten keskellä. Ja hän on asuva heidän keskellänsä. Ja he ovat hänen kansansa. Ja Jumala on itse oleva heidän kanssaan. Ja heidän Jumalansa. Ja hän on pyyhkivä pois kaikki kyyneleet heidän silmistänsä. Eikä kuolemaa ole enää oleva. Eikä murhetta, eikä parkua, eikä kipua enää ole oleva. Sillä kaikki entinen on mennyt. Valtaistumilla istuva sanoi, katso, uudeksi minä teen kaikki. Ja hän sanoi, kirjoita nämä sanat ovat vakaat ja todet. Ja hän sanoi minulle, se on tapahtunut. Minä olen A ja O, alku ja loppu. Minä annan janovalle elämän veden lähteestä lahjaksi. Joka voittaa on tämän perivä ja minä olen oleva hänen Jumalansa ja hän on oleva minun poikani. Mutta pelkurien ja epäuskoisten ja saastajien, murhaajien, huorintekijän, velhojen ja epäjumalien palvelijan ja kaikkien valehtelijan osalta olevat siinä järjessä, joka tulta ja tulikiveä palaa, tämä on toinen kuolema. Ei tästä enempää voi sen sitten lukea. Ja tässä kirjassani kerron, kuinka olen joutunut käymään vastaan siellä monenlaisia noitia ja velhoja, kun olemme niissä 4,5 kilometrin korkeuksissa. Jos joku päätti jo kirota, niin se oli kirottu ja lehmä kuoli seuraavana aamuna. Että tällaiset asiat ovat hyvin realistisia ja tosiaan me ajatellaan, että ei täällä, eihän Suomessa nyt enää tällaista ole, mutta eivät nämä minnekään ole kadonneet. Ne ovat ottaneet vain uudet naamarit ja toimivat aivan samalla tavalla tuhotakseen, tappaakseen, estääkseen meiltä Jumalan yhteyden ja sen rakkauden kokemisen, jota Jumala haluaa meille itse kullekin antaa. Mä kerron nyt siitä sydämen pysähdyksestä, minkä sain. Ja vien nyt teidät taivaallisiin, tässä olimme jo taivaallisissa. Mun tyttärini lähti sitten ja huusi, että hei nyt mä menen, kuulin kun ovi kolahti. En päässyt ovelle, lysäätin vaan maahan, koska lääkäri oli siellä kiittiössä. Ja mitä tapahtuikaan? Heräsin ikään kuin sellaisella valtavalla taivaan portilla. Ja sillä portilla oli ihana enkeli. En voi isätään enkelin mitään suhteita edes kuvata. Sen puku ylettyi sinne äärettömiin. Pieni hänen käden liike sai taivaan väräjämään ilosta ja kirkkaudesta. Se on jotakin sellaista, jota ihmisjälki ei täällä maan päällä voi edes käsittää. Siinä mä seison sitten siinä portilla. Mä olin alasti. Mä olin ihan alasti. Siinä mä sitten aloin itkemään, että mä en pääse näistä porteista sisään tähän uuteen kaupunkiin. Mä itkin siinä, mä luettelen, että olenhan mä tehnyt vanhusten työtä, vankilatyötä ja kaikenlaista hyvää ja antanut talouteni ja varani kaikki Jumalan valtakunnan työhön. Siihen Jeesus tuli minun viereeni ja sanoi, että Aili, älä itke. Sinä olet pukenut oman vanhuskauden asun päällesi. Sinun yllesi annetaan Jeesuksen Kristuksen verellä puhdistettu vaippa, puku, jolla sinulla on pääsy tähän Jumalan portista sisälle. Kun minut vietiin sitä portista sisälle, mä en pysty verbaalisesti kuvata, mitä siellä tapahtui. Ainoastaan sen, että siellä oli valtavasti enkeleitä, jotka touhusivat ja järjestelivät asioita. Sitten mä kysyin siinä, että mitä täällä tapahtuu. Minulle sanoit, että morsian tulee pian kotiin. Ja sitten en vieläkään ollut sisällä siinä harmoniassa, mutta sitten Jeesus tuli minun luokseni ja sanoi, että Aili, juo tämä vesi, ihan näin tämmöisessä symbolisessa lasissa. Tämä vesi virtaa Jumalan ja Karitsan valtaistumissa.
kuulkaa, kun mä join sen veden, mä sain liittyä siihen valtavaan harmoniaan, siihen valtavaan iloon. Kaikki unhohtui, en tiennyt mistä oli tullut, ei ollut mitään tietoa, ei ollut kipua, ei sairautta, ei tuskaa. Jos voisin kuvata, yksi kauneuden täyteyden säve puuttuu, ja se on se taivas säve. Jos Mozart, Beethoven olisi voinut säveltää jotakin niin kaunista, mutta heiltä puuttui juuri tämä ainut yksi kainen kaunis säve. Ja siinä sitten mitä tapahtui, kun kuuntelin sitä enkeleiden iloa ja riemua, kun he koristelivat ja laittivat sitä taivaan salia. Yhtäkkiä taivaassa tuli täyshiljaisuus. Katsoin sivusta, mitä tapahtuu. Näin, kuinka kaikki enkelit lankisivat maahan. Se oli serafit, kaikki enkelit, täysi hiljaisuus. Sitä hiljaisuutta kesti. Ja minäkin olin siinä ihan, katsoin seuraavan sivusta vain Jeesuksen kanssa. Sitten hetken hiljaisuuden jälkeen nämä enkelit ja serafit yhtäkkiä pyrähtivät ja lauloivat siinä sitten kunnia ja ylistystä Jumalalle ja Karitsalle. Ja sitten se touhu siinä jatkui. Tämän jälkeen minut tuotiin ikään kuin sellaiselle reunalle. Ja mä ajattelin, mitä mä tässä on, Jeesus oli siinä mun vierelläni. Mun lävissä tuli sanat, ne oli korvin kuultavat sanat, että kansa, joka pimeydessä vaeltaa, kuoleman varren laakson maassa, niille koittaa valkeus. Sitten näin, kuinka isän käsi nosti maapallon sieltä. Valtava tuska ja ahdistus ja itku ja parku sieltä kuuluu, mutta näin, kuinka isän käsi nosti sen maapallon sieltä. Minulle koordinoitiin vain ainoastaan kristittyjen ryhmittämä. Näin kyllä ihmisiä, jotka eivät uskoneet Jeesuksen, jotka kulkivat laidasta laittaa, niille ei ollut minkäänlaista määränpäätä. Mutta näin uskovien ryhmittämän, joille pienet ristit harteilla. Ja vihaisen näköisiä uskovia, tölivät toisiansa. Pukkivat, kuka menee edelleen ja kuka on ensimmäinen ja kuka on viimeinen. Sitten mä alan sanomaan Jeesukselle, että Jeesus, eivät nämä voi olla sinun todistajaksi. Jeesus sanoi mulle hyvin lempeästi, nämä ovat minun todistajiani ja minun rakkaitani. Taas mä sanoin Jeesukselle, Jeesus, eivät nämä voi olla sinun todistajasi, ajattelematta itseäni, että sieltähän minäkin olin tullut. Minulle sanoi, että nämä ovat minun todistajiani ja minun rakkaitani. Kun kolmannen kerran väitin, niin Jeesus lisäsi siihen, nämä ovat minun todistajiani ja rakkaitani. Mutta koska osaltaan he vaeltavat pimeydessä, he eivät tunne minun täydellistä rakkautta ja iloani. Sen tähden he kiistelevät ja kamppailevat etusijoista. Sitten Jeesus sanoi, minä lähetän sinut takaisin. Ja sinun tehtäväsi on kertoa taivaan ilosta ja kirkkaudesta ja siitä valtakunnasta, joka odottaa jokaista Jumalan omaa, joka on elämänsä Jeesukselle antanut. Mutta sellainen ihminen, joka ei ole Jeesusta vastaan ottanut, sillä ei ole osuutta tähän iankaikkiseen elämään. Se on varattu perkeleille ja hänen enkeleilleen, mutta sinne Jumala ei tahdo ketään meistä lähettää, vaan viedä meidät kaikki sinne taivaan iloon. Ja sitten muistan, kun tulin itäisestä portista, oli tämän enkelin sylissä, oli kuin pieni lapsi. Ja muistan, kuinka se enkelin liitan lievet olivat siellä pilvistä, en pysty kuvaamaankaan edes sitä tilannetta. Tyttäreni lähti kouluun 29 ja seisoin omassa huoneessani. Seisoin siinä ja nipistelin, olenko elänyt vai olenko elossa tai kuollut. Ehkä Johanneskin ajatteli näin. Kyllä Jumala voi meidät viedä seitsemänteen taivaaseen. Hän vei jo Johanneksen ja monia muitakin opetuslapsia. Mutta näin tämän saman enkelin siellä takana, joka siunasi minua. Kaksi päivää mä kuljin tieksi sillä, että musta tuntui, että tämä metafyysinen voima ei voi mua pitää täällä. Mä olin kuin paletti tanssi, että mä lähden täällä. Ja sitten mulle kävi semmoinen juttu, että mä rupesin odottaa. 2 vuotta meni siinä, kun mä rupesin odottamaan, että Jeesus hakee mut taivaaseen.
Markulle olin tätä kertonut, niin Markku sanoi, että eihän Jeesus kerrottu niin, että taivaaseen, vaan sinun täytyy lähteä kertomaan tästä ilosanomasta. Ja mulle sanottiin, että siellä missä Pyhä Henki vaikuttaa, siis tänään Pyhä Henki vaikuttaa täällä tänään, että mä voin tämän teille kertoa, että tämä voi joka paikassa kertoa. Siellä missä Pyhä Henki, siis Jumalan Henki vaikuttaa. Ja tämän jälkeen olen kiertänyt monissa maissa kertomassa tästä ihanasta Jumalan valtakunnassa. Täällä me itkemme ja kompuroimme ja meillä on monilla kärsimyksiä ja monenlaisia ongelmia, talousongelmia ja monia murheita, mutta mä sanon teille, että taivaassa kaikki kyynelet kukaan pyyhitään pois. Siellä ei sitten ole murhetta eikä karkua eikä kipua ja siellä ei todellakaan muisteta edes, mistä ollaan tultu. Aivan ihanaa. Jumala näyttäisi mulle sitten eri tasoja, missä oli tämmöisiä keskosena syntyneitä lapsia, jotka olivat niinkö nukkuneet pois. Ja mulle näytettiin, kuinka heitä siellä hoidettiin ja jotka oli nuoruudessaan kuolleet eri tilanteissa, auto-onnettomuudessa ja muissa vaikeuksissa. Näin, kuinka heitäkin siellä kasvatettiin. Ja monia muitakin asioita, mitä minun ei ollut lupa puhua. Mutta mä sanoin Jeesukselle siinä sitten, että mä tahdon mennä kertomaan tästä ilosta, tästä uudesta Jerusalemissa, joka meitä odottaa, taivaan valtakunnasta. Ja sulla ei perintöä eikä rahaa täällä maan päällä, mä sanoin, taivaassa on kukaan. Siellä on kaikkea meille yllin juhlapöydät. Ja kuulkaa, siellä ei kirjaimin, mitä oli kirjoitettu. Jumala on itse jalokivin kirjoittanut. Siellä on sinun nimesi. Kun Jeesus Kristus tulee, se sädehtii. Ja sitä kautta sinun nimesi siellä näkyy. Isä ei siellä nähnyt, mutta näin sen valtavan kirkkauden. Ja Jeesus oli minun vierelläni siinä. Kun näitä todistuksia olen kertonut tuolla ympäri maailmaa, olen saanut valtavia vastauksia Jumalan todellisesta läsnäolosta ja siitä, että me ei olla mitään tahansa kulkureita, jotka täällä ravaa sinne tänne kuvitellen, että he jonnekin taivaaseen päätyy. Niin kuin jotkut sanovat, että mihin puu kaatuu, niin sinne se maatuu, mutta ei se niin ole. Vihollinen on sumuttaa ihmisen aivomaailman, niin ettei se ymmärrä näitä perusasioita. On se vaan kumma, että kaloistakaan ei tule ihmisiä, eikä apinatkaan muutu ihmiseksi. No norsutkin pystytään norsuilemaan. Että kyllä se näin on, että niin kuin kirjoitettu on, meidän tulee pitäytyä kirjoituksessa Jumalan sanassa. Silloin me saamme siunauksen ja todellisen lohdutuksen Jeesukselta, Kristukselta. Ja tämä lohdutus oli niin vahva, en silloin parantunut vielä tästä sydänsairaudesta. Lähdin, niin kuin mainitsin, päivällä kipeänä ja sairaala 4,5 kilometriin. Ja kun palasin takaisin, sydänsairautta ei ollut. Ja Turunmaan sairaalassa noin 2 kuukautta sitten, mutta tutkittiin, että ei mitään ole. Ja vielä eilen kävin ottamassa Karinan terveyskeskuksessa sydänpilvin ja ensimiarvot ja katsottiin hapenottokyky, niin kaikki oli kunnossa, sydän oli kunnossa, hapeutettu 99. Että tämä on Jumalan teko. Ja mä muistan aikanaan silloin, kun mä tulin, niin mulle lääkäri sanoi näin, että tyttö, käytti sanaa tyttö, tästä sinä et ikinä parane. Jumala on parantanut mut monista sairauksista. Silloin, kun en ole edes osannut pyytää. Mä oon nukkuessanikin kulkaa saanut taivaan reittää, mikä on ihaninta. Jumala ilmestyy siellä, missä hän tahtoo. Pyhä Henkeä me emme voi komentaa emmekä määrää. Pyhä Henki liikkuu siellä, missä hän tahtoo. Niin kuin hän sanoi Nikodemukselle, että missä tuuli puhaltaa, sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä, mistä se menee, tai mistä se menee ja minne se tulee. Että sinä kuulet sen huminan. Ja niin näin tämä teksti, mutta kuitenkin tämä ajatus. Me emme voi sitoa Jeesuksen Pyhän Hengen toimintaa. Ja sen tähden on hyvin tärkeää, että me olemme avoimia Kristukselle. Mä en ole tullut teitä
ylikulmaan tai aivopesemään. Haluan tähän samaan, tässä kirjassa olen kertonut erittäin vakavasta aivoleikkauksesta, joka mulle tehtiin täällä Helsingissä. Mulla oli korkeat aivopaineet. En itse tiedä, olin menossa Turun yliopistolliseen sairaalan työhön, toimin silloin lasten keskolassa. Ja menin maksamaan osuuspankin laskuja, niin siinä mä kerroin, että mulla on niin huono olla ja leittää päästä. Niin tämä nainen katsoi mua silmiinsä, että kuule, mun veli kuoli korkeisiin aivopaineisiin, että sinulle sitä ei tapahdu. Anna miehesi numeron, hän soittaa ja istu tuohon, mihinkään nyt se menee. Mä istuin kilpisti ja siihen taju meni, kunnes sitten löysin itseni sieltä sairaalasta. Ja sitten mulle tuli tämä anestesialääkäri kertomaan, että me kertoi minulle, että ensimmäisenä hän kysyi, että kuka sinä oikein olet. Mä vähän kiukkusena ajattelin, että pää kääreessä ja sitten vielä veret tulee tuolta letkujen kautta, että pitääkö sitä vielä kysyä, kuka olet, että eikö sitä paperetta voisi lukea. Sitten mä sanoin, että kuule, mä olen vaan tämmöinen Jeesuksen todistaja. Sitten hän alkoi kertomaan, että tiedätkö, siellä leikkaussalissa tapahtuu kummia. Kaikki lääkärit, se oli 5 lääkäriä, neurologia, sydänlääkäri ja sitten tämä anestesialääkäri ja mitä muita siellä oli. Sen leikkauksen olisi pitänyt kestää 12 tuntia, mutta se minimisoitiin 8 tuntiin, koska mä olin siinä niin kuin semmoisessa tilassa, että mä kuulin, kun lääkärit huusivat, että paineet laskevat. Mutta mä näin ikään, vaikka mut oli sidottukin jo silleen, että mä näin oikealla tulee Mikael Enkelin ja toisella Gabriel Enkelin. Tämä Mikael Enkeli, sillä oli miekka, Jumalan miekka tuossa, ja sanoi, että nostetaan paineita. Sitten yhtäkkiä siellä lääkärit huutaa, paineet nousevat. Ja mulla, eihän minä mistään tiedä. En mä pystynyt ketään ainakaan hypnotisoimaan siinä tilassa, koska olin tällaisessa tilanteessa. Ja myöhemmin sitten tämä anestesialääkäri sanoi, että kuule, kaikki me itkimme. Siellä oli niin valtava Jumalan kirkkaus, että kaikki lääkärit itkivät, kovimmatkin lääkärit olivat taudilleet ja tehneet monia vuosia, kymmeniä näitä leikkauksia. Kaikki itkivät. Se oli niin valtava kirkkaus ja sitä hän kysyikin sitten, kuka sä olet. Ja hän kertoi olevansa lähdössä Englantiin. Mä menin välittömästi siellä johonkin hengelliseen kokoukseen ja anna elämäsi Jeesukselle. Mä sanoin, että ihan täällä Suomessa, vaan että mene sinne ja sä saat kohdata Jeesuksen siellä. Ja toki hän voi kohdata sinut vaikka tässä hetkessä. Ja hän lupasi, että hän menee hengelliseen kokoukseen. Ja sen jälkeen en ole kuullut hänestä, mutta olen rukoillut paljon hänen puolestansa. Mutta kaikkein paras tämä, mitä Andrealla meillä siellä tapahtuu 4,5 kilometrissä. Niin eräs mies tuotiin kottikärryllä, ajattelkaa. Oliko häntä tuotu 30 kilometriä, voitte kuvitella minkälaista pomputtamista se oli, kun tuotiin kottikärryllä Andrea pitkin. Niin on kuulkaa aikamoista, jos auttaa vähän samoille tuolla, että kuulkaa niin olla halvaantuneena kottikärryjen kyydissä. Ja hänet vaan laitettiin sinne lattialle, sitten siellä oli ponsua hänen päällänsä ja sukulaiset meni sitten ulos laulamaan yhdessä ylistyslauluja näiden Kolkan helluntaiseurakunnan ystävien kanssa ja jättivät 3 päivää hän makaa siellä välillä, kävi nesteitä antamassa. Ja sitten eräänä iltana, kun mieheni ja tulkkimme sitten väsyi siihen, että he eivät jaksa enää palvella, vaan että painukaa tuonne tähtitaivaan alle, joskaan siellä. Me oltiin palveltu jo 9 tuntia seisty yhteen mittaan. Mä sitten menin tämän miehen tyköön ja en mä erikoisemmin rukoillutkaan siinä sen kummemmin. Jumalan rakkaus laskeutui niin, että hänen polvensa aivan kuin sulivat siinä hetkessä. Hän pomppasi pystyyn siinä ja hän oli niin kuin palettitanssi ja alkoi pyörimään siinä. Ja siinä tuli mun ympärille ja Reija tuli sitten ja mä ajattelin, että mitä täällä on tapahtunut. Ja hän sanoi sitten, että minä tulen aina olemaan teidän esirukoilijana kaikkella, missä te kuljette. Hän oli heti täynnä henki, hän heti ymmärsi rukouksen merkityksen. Hän alkoi heti rukoilemaan sairaiden puolesta omalla kielellä. Chiu chau, siellä ihmiset meni hyvin. Mikkelis, oli ihana nähdä, miten Jumala toimii. Ja näin välittömästi otti tämän miehen käyttöön, kun Jumala sai ilmestyä.
Ja eräiseen kokoukseen, missä me olimme, niin tuotiin sokea tyttö, hänen tätinsä toi hänet. Se oli baptisti seurakunnan saarnaaja ja hän oli päättänyt, että hän lähtee lähetystyöhön Espanjaan. Mutta lentokentällä Jumalan henki sanoi, että mene tuon miehen tykö. Ja sanoi hänelle, että sinun aikasi ei ole vielä siirtyä tästä maasta pois, sinulla on vielä tehtävää. Kävikin ilmi, että hän oli baptisti seurakunnan pastori ja hän kutsui sitten meitä pitämään kampanjaa. Pidimme kampanjaa siellä ja ajatelkaa, se oli ihana kampanja. Se oli todella ihana kampanja. Sieltä tuli pieni tyttö, tätinsä saattelemalla, valkoinen keppi kädessä, sokea tyttö. Mutta tämä lapsi tuli, mä aloin itkiä sisimmässä, että Herra, tämä on niin pieni tyttö, että hän ei ole nähnyt kukkasia, eikä hän ole nähnyt tähti taivasta, eikä pilviä soutelevan taivaalla, eikä aurinkoa, eikä kuuta. Mulle tuli valtava sellainen sisäinen suru, mutta kätkin tunteen, niin ajattelin, että mä en niitä näytä, mä vaan kauden sanassa pysyn. En anna tunteiden hallita tilannetta, koska jos tunteet hallitsee, silloin mennään mettään. Pysytään aina kirjoituksessa. Julisin Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä synnin anteeksi, vapautin hänet kaikista tällaisista sukukirouksista ja hän kaatui sinne maahan. Ja sitten välittömästi sanoi, että nostakaa tämä tyttö ylös, nyt hän on saanut näkönsä. Siinä alkoi kauhea väittely, että eikö sä ymmärrä, että hän on sokea. Mutta kyllä minä sen ymmärsin, mutta Jeesushan tuli sitä varten, että hän parantaa sokeita ja antaa kuuroille kuulon ja päästää riivatut vapauteen. Siinä hetkessä, kuulkaa, ajatelkaa, kun tämä tyttö tuli sieltä. Ensimmäisenä hän meni sinne alttarille ja katsoi kukkasia ja alkoi niitä, kuulkaa, ihailemaan, kun kukkasia hän ensimmäisenä, sitten hän hali minua ja lähti valtavan kierroksen juoksi riemussaan kiljyy ympäri salia. Tämähän sai valtavan herätyksen siellä, että ihmisiä alkoi tulemaan kuorma-autolla, minne vaan mentiin, missä kilometreissä oltiin, kuulkaa, isot kampanjat, monta viikkoa kestävät. Ja ne ei ollut pikkukampanjat, kun ne aloitettiin joskus tuossa, tietenkin opetussarjojakin oli, niin joskus 8 aikaa, niin joskus 6 aikaa aamuyöstä saatiin loppumaan, mutta me nähtiin, että kuka Jumala toimii. Siellä oli eräs semmoinen Jumalan mies, joka tuli 90-vuotiaan polsso päällä hyvin masentuneena meidän tyköön. Mikä sulla on? Ja se oli hirveä allapäin ja sanoi, että kuule, hän on niin masentunut, kun yhdellä kylällä ei herännyt kuin 4 vaan kuolleessa. Hän on sanottanut vähän äänemmän Jumalan. Arvatkaa, tänään sitten kuulkaa nosti meidän uskon tasoamme jo, että nythän täytyy skaapata meidänkin. En huomannut sanoa, että se kuulomukke tyttö, joka sai kuulon, se oli se kyläpäällikön tyttö ja se oli noita tohtori oikein, joka antoi meille 3-päiväisen jaamekrammista aikaa. Mehän saatiin tehdä työtä siellä mielin määrin, että Jumala osoitti niin valtavaa rakkautta. Ja saamme nähdä, kuinka Jumala siunaa. Eikä hän meitä jätä. Ja kun mä tykkään tuosta chilistä niin kauheasti, kun siellä on joku peruna ja jos siellä sattuu joku lihanpala kellumaan, niin pojathan tappeli jo siitä, että syökää pois. Mä söin sitten chiliä. Sillä seurauksella, kun mä nukun semmoisen savimajan reunalla, jossa oli myös ikkunat, ei ollut ikkunoita, ihan reijät ja olkia siellä lattialla. Ja mulla oli tosiaan lämpöpuku ja sitten oli maastokin, että turkki päässä ja pipo päässä ja oikein minkkiturkki päällä. Ja sen sisällä sitten vielä mapupussi ja lapaset ja oli siltikin oli kylmä. Ja Markku siinä verissä ja Reijo siellä toisella puolella. Ja sitten mä aloin tekemään pahoin, koska mä tiesin, että ahneille ei käy kovin hyvin. Mä ajattelin, että nyt mä yrjään näiden nämä veljet kunnolla, että mä oksennan täysin. Ja se oli ihan pimeä, me ei ollut mitään taskulampuja, ei mitään valoja, ei ollut sähköä sillä kylällä. Mä ryömin vaan, mä ajattelin, että mä pääsin ryömin vaan vaikka ulos sen verran, että mä pääsin oksentelemaan. Mutta mä tiedän vaan, että jollekin kielekielelle mä olin mennyt ja taju oli poissa. Ja kun herään, niin tunnen semmoisen karkean kielen siinä, joka litsittelee. Ja huomaan, että siinä possu nuoli oksennusta mun kasvoilta ja
Mä olen, että kiitos Jumala, kyllä sä oot ihana, sä lähetet näitä lähihoitajia herättämään, auttamaan. Ja näin minä sain sitten tajuta, että mä olisin voinut pudota sitä vuoden rinteitä alas imaan. Mutta tämä ihana possu tuli, ja tiesi, että mä rakastan näitä, niin tuli herättelemään tämmöisiä ihania todistuksia. Ja yhden merkittävän todistuksen haluaisin teille jättää, että muistakaa näitä Perussa sekä Oliviassa näissä, jotka on Anneilla, ne ovat luku- ja kirjoitustaidottomia ja sitten lapsikuolleisuus on tosi suuri. Ja kun kutsuimme lapsia esille, pienin oli semmoinen, olisi koulu semmoinen 3-vuotias, siellä oli satoja lapsia polvillaan, kuka alttarin he odottivat. Ja me siunamme heitä yksinkertaisesti ja me katsomme ihan ällistyneenä, kun nämä lapset sitten lähti, kun lintuparvi siellä rupesi kuulumaan. Mummut lenteri pitkin nurkia siellä ja kaikki meni nurin. Jumala antoi välittömästi näille lapsille armolahjoja, eikö se ole valtava? Sitten Riitta ja isä Toivarenhan vieraili meillä siellä Kotsapampassa, jossa pidimme kaupunkialueella kokouksia, koska me emme voineet viedä heitä sinne korkeuksiin. Niin sinne tuotiin sokea poika syntymästä, eikö mykkä poika syntymästään asti mykkä. Ja tämä Antonia, jonka kanssa olen keskustellut, hän sanoi, että kaikki on tehty. Täällä on syntymästään mykkä, tähän ei ole mitään tehtävissä. Niin kun hän oli hänen tätinsä, toi äiti ei tullut kokoukseen. Niin siinä siunasin häntä, että yhtäkkiä tosi niin kuin sellainen lasiseinä olisi tullut väliin. Et ei saanut minkälaista kontaktia yleisölle. Mä olin ihan kuin erillään. Mä ihmetin, mikä tämä on. Silloin mä tajusin, että tämä on ihan saatanallinen tämmöinen este, että mä en pääse palvelemaan. Silloin mä kävin kovaa rukoustaistelua, mä juoksin ympäri ämpäri ja taisin huutaa ja kiljua niin paljon kuin jaksoa, mutta niin sillä kiljuu muutkin. Ja ne säikähteleet ääntä. No sitten se murtui se läsiseinä ja sieltä tuli tämä poika. En ole koskaan tehnyt vastaavaa, mä vedin hänen kielensä ulos suusta. Ja laskin oman sormeni, että tähän ei saisi tehdä näin, tiedän itse sen. Ja laskin hänen suun kielensä päälle ja sanoin, Efata, aukene puhekeskus. Välittömästi hän alkoi puhumaan ketsua. Ja kun hän meni mikrofonin ääneen, hän sanoi, että kun minä kasvan isoksi, minusta tulee laulaja ja minä laulan aina Jeesuksen kunniaksi. Halleluja. Tämä löytyy Kaikki elämäni värit. Se on aika ollut kustantamaan silloin Markuksesta kuvaa. Jumala antoi tälle pienelle pojalle puhan ja sitten puheen ja kaikkihan halusi sen jälkeen pienet pojat ja tytöt laulaa Jeesuksen kunniaksi. Tällaisia todistuksia me olemme nähneet kaikkialla maailmaa. Ja sitten kun tulimme tänne Suomeen, mä kysyin mikä on yleensä täällä Euroopan yllä, mä näin valtavan sellaisen harmaan pilven. Ja Herra sanoi, että tämä on epäuskon pilvi. Ja Jumala sanoi, että sinun tulee vakavasti kehoittaa Suomen kristittyjä vastustamaan kaikkea vihollisen voimaa ja kaikkea sellaista, joka tuo epäuskoa, joka mitätöi Jumalan tekoja. Monet tulevat saavat terveyden. Muistatte, yksi tuli Jeesuksen luokse, kun Jeesus antoi määräyksen mennä ja näyttää itsensä papille, kun he parantuvat spitaalista. Mutta vain tuli yksi. Epäilenpä, että menivät spitaalista sairaana takaisin. Että on erittäin tärkeää, että kun me saamme Jumalalta avun, me pitäydymme siinä. Ei anneta tunteiden hallita. Mä muistan, kun Carlos Anacondia rukoili, mulla oli erittäin vaikea kasvain. Moniulotteinen munasarja kasvain. Ja lääkäri sanoi, että saat rukoilla vaikka sormet ja varpaat ristissä, mutta tästä sä et parane. Mä kävin välillä Israelissa sitten laittamassa meidän kotiamme kuntoon. Ja tulen takaisin sieltä ja kuulenkin sitten yhtäkkiä, että kaikki sun lähestyt on tyhjentyneet ja siellä oli kemiallisen iskun vaara. Mä en sitten päässytkään leikkaukseen, kun mun piti olla heti seuraavana niin maanantaina leikkauksessa. Mulla ei ollut tilaa koneessa. Mä soitin Markulle ja mä itkin, että kuule tänne mä jään. Toiset laittoivat muovia ikkunan, mutta mä ajattelin, että mä en laita mitään, enkä ota mitään naamaretta, antaa niille, jotka niitä tarvitsee. Sinikka Andersson oli tuolta Kotkasta minun vieraana, se itki, istui siellä ja odotti taksia, että sä jäät yksin tänne.
Mä sanoin Jumalalle, että tapahtukoon sinun tahtosi, ja soitin Markulle, että täällä mä olen, että ilmoitan nyt sitten sinne sairaalaan, että mä en päässyt, mulla ei yhtäkään lentoa ei tule täältä. Mutta sitten yhtäkkiä Jumalan voima meni taas minun lävitse, ja mun tehtiin kysymys, oletko valmis lähtemään ilman laukkua, ilman mitään? Mä sanoin Jeesukselle, että olen. 3 kertaa lupasin. Ja menin taas katsomaan, että eikö Sinikkaa vieläkään ole tullut selvittä taakse hakemaan. Siellä hän istui ja itki aivan kuolottomana. Sitä älä itke, vaan Herran käsissä täällä. Ja tiedättekö, se oli aivan ihmeellistä. Kun juoksin välillä sitten sisälle, mä ajattelin, että mä käyn katsomassa, että kun Sinikka ei ole vielä lähtenyt, että kaikki on kunnossa, niin mulle soitettiin Eela-liitte sitten, että kuule, yksi paikka on nyt saatu sulle, jos sä muutaman minuutin sisällä valmiina, niin sinulle on lento Suomeen. Ja mä juksin Sinikalle sen kertomaan, mutta arvatkaa mitä minä teen. Mä otin kaikkein isoimman matkalaukun, mitä minulla oli, ja hädissään työsin sinne vyön ja kengät. Ja vasta olin Jeesukselle sanonut 3 kertaa, että olen valmis lähtemään ilman laukkua. Siis tämmöinen ihminen on itsessään. Ja siellä lentokentällä oli hirveä katastrofi, kun siellä sitten sanottiin, että siellä on terroristi isku. Kaikkien täytyy jättää laukut. Kukaan muu piti niistä laukuista niin kiinni, että niitä ei sanonut kukaan kiinni edes. Minulle mua tultiin pyytämään, että voisitko tulla auttamaan, että saadaan nämä mummot ulos ja laukut siihen. Ja hirveä tappelu, ne vedin toisesta päästä ja mä vedin toisesta päästä ja vartijat oli ihmeessä ja sitkeätä porukkaa. Naiset varsinkin, miehet oli aika kuuliaisia, mutta me naiset ollaan varmaan sellainen käsilaukku-gangstereita, me niitä annettaisiin kellekään. Mutta niin vaan sitten asia saatiin eliminointia ja tulin Suomeen ja menin sitten suoraan sairaalaan ja ajattelin, että tämä syöpä on levinnyt ja se on erittäin vakava, sitä harva selviää. Kun se puoli tuntia ne kuule katsoi mun papereita ja kirjasivat ja äänittivät ja sanoi, että kuule, mä ajattelin, että se on levinnyt kaikkialla. Mulla oli ihan valtava rauha. Hän sanoi sitten, että kuule, sä oot täysin parantanut, täältä ei ollut mitään. Halleluja. No, kunnia ja yhdistys Jumala, ei pysty sanomaan hetkeä, aikaa, ei mitään kelloaikaa. Mutta sitten meni osastolle ja kerroin, että mä oon nyt parantunut, pääsin kotiin, niin osastojenhoitaja otti mua kuin rikollista kiinni, kun mulla oli lappus. No niin, rouva, mennään nyt rauhoittumaan tuonne osastolle, että teillä oli leikkaus edessä, että näitä voi tulla tämmöisiä hallusinaatioita, että mennään nyt vaan ihan rauhassa. Mä sanoin, lääkäri kyllä saatte tunnin sisällä, saatte kasetin, että mä pääsin kotia. Ja niin vaan kävi. Tunti kului, sieltä tuli raportti ja ylihoitaja tuli aika noloissaan ja sanoi, että kuule, niin on vaan käynyt, sä oot parantunut, ei ymmärrä. Mä sitä minä ymmärrän, Jeesus Kristus paransi minut siellä Israelissa. Ja niin pääsin kotiin ja kun Markku tuli töistä, se kysyi, että mitä sä täällä istut? Mä sanoin, Jeesus on minut parantanut. Ja hän katsoi laukussaan, rahapussissaan kauan vielä sitä kolmiulotteista kuvaa, joka oli mulla sitä syöpää niistä kasvaimista. Näin Jumala on meitä auttanut, on ollut sydänpysähdyksiä minulla, Markulla, monenlaisia kärsimyksiä vesissä ollaan kuljettu ja monenlaisessa köyhyydessä, mutta myös rikkaudessa ja varallisuudessa, mutta monissa tuskissa ja ahjoissa. Nyt kaikkein suurin rukouspyyntö, jonka pyytäisin teitä, mulla on 6 autoa täysin romutettu. 2007 Tampereen tiellä rekka teki semmoista peliä, ajoi 70 ja sillä pitkät letkat ja mä lähdin sitä tyhjää 120 reitin tulemaan, niin rekka veti kylkeen ja raahasin noin 120 metriä ja toisten kertoman mukaan, poliisipöytäkirjan mukaan. Mun auto olikin sitten, kun hän sitten jarrutti, olikin kääntynyt yllättäen taas Tampereen tulevan kaistalle, että mä pysähdyin metriä ennen taas vastaavasti seuraavaa kuorma-autoa. Kun heräsin siitä, niin siellä oli paloautot ja siellä oli kaikki mahdollinen. Mutta kiitos Jumalalle, näistä kaikista ollaan selvitty ja rukoilkaa rakkaat ystävät, että vihollinen ei enää pääse terrorisoimaan meidän näitä autoja ja liikennekulkemisia. Niin taivas on uskoni määrä. Matkalle ei tahdo jäädä.
Auta oi Herran kallis, että olisin valmis, kun sä saavut pillissä kerran kansasi pois noutamaan. Tämä oli se laulu, joka meni lävitse minun sydämeni. Mä olen aina tiennyt, että on Israelin Jumala, mutta en ole tiennyt, että on Jeesus Kristus, joka on minun syntivelkani maksanut. Ja sanon kaikille teille, ei eletä eilisessä eikä tulevaisuudessa, vaan eletään nyt. Tämä on Herran päivä, jonka hän on sinulle ja minulle valmistanut. Ja saamme pian muuttaa tätä taivaan häihin. Siellä me sanotaan, että sitä ei poikakaan tiedä, milloin se tapahtuu, vaikka minkälaisia teologisia väittelyitä täällä pidetään. Me emme voi sitä tietää, sitä ei ole ilmoitettu. Herra antaa sen tapahtua silloin, kun hän sen on päättänyt. Tämän todistukseni loppuun luen varmasti, että kuulitte niistä muista katastrofeista, joita Jumala ilmoitti mulle jo ennen niitä ikäviä tapahtumia siellä Phuketissa, kun ne vedet tulivat. Ja mä joulukuussa sen näytin ja näin ja tiesin kartalle kaikki ne reitit. Ja talvipäivillä sen sitten ilmoitin. Mutta mä halusin lukea tätä ihan lyhyesti. No niin, tästä se alkaa. Eräänä yönä uninäyssä näin ihanan enkelin. Mä kaatoin ylleni ihanaa tuoksuista öljyä ja sanoin, sinun tulee julistaa evankeliumin Jumalan rakkaudesta kaikille, mihin Jeesuksen henki sinut johdattaa. Yllättäen oli tämän enkelin sylissä, lensimme maan äärestä maan ääriin. Näin sairaita lapsia ja vanhuksia. Ja kun kosketin heitä Jeesuksen nimessä, monet paranivat ja iloitsivat löytämästään uudesta elämästä. Oli myös ihmisiä, jotka sanoivat, vähälläpä sinä yrität meidät taivuttaa. He eivät tarvinneet apua, sillä he olivat itse riittoisia ja hyvin toimeentulevia. Näky muuttui. Tuli hirmo myrskyjä, luonto järkkyi, ihmiset pelkäsivät ja etsivät turvaa. Luonnon antimet mädäntyivät ja huuhtoivat kaupan kaiken. Euroopan unionin sisälle kuului sarvi yli muiden. Monet kärsivät sen käsissä. Muu tavallinen kansa tahtoi uskoa loppuun asti kaiken kääntyvän vielä hyväksi. Tästä surullisesta näystä sain lohdutuksen. Jeesus ei jätä meitä yksin. Me teemme sen työn yhdessä loppuun asti, jonka hän on seurakunnalleen uskonut. Tämän ihanan enkelin sylissä, kun lensimme, tulimme portille, joka oli kirkkautta ja valoa tuulillaan. Kun avasin silmäni näin ihanen portin, se oli kuin taivaan kaari kaikissa väreissään. Porteilla enkelit olivat vastaanottamassa pientä ihmislasta. Sanat eivät koskaan riitä kertomaan siitä ihanuutesta, mikä odottaa meitä taivaan valtakunnassa. Jos olet kompastunut, sinä nouset jälleen, sillä Jeesuksen sydän on täynnä sääliä ja todellista rakkautta sinua kohtaan. Ei ole sellaista syntiä, jota hän ei antaisi meille anteeksi. Jos me tunnustamme syntimme, hän armahtaa meitä. Jos olet koriton ja orpo, tiedä, että sinulla on koti taivaassa. Jos nyt kärsit hetkin vaivaa, muista, kaikki päättyy aikanaan. Kaikki on meille valmistettu. Miksi epäilet? Uni näkyy 23.12.2004. Kirjani käsikirjoituksen olin jättänyt oikolukijalle 24.12. siis ennen 26.12. tapahtumaa maanjäristystä ja luonnon katastrofia. Mä olin jo silloin Miamissa. Olin unessa paratiisissa, jossa näin paljon lapsia ja nuoria, mutta myös aikuisia eri kansallisuuksista. Ja Jeesuksen heidän keskellänsä. Näin siellä valtavat kukkaniityt ja puutarhat, ja joka paikka oli täynnä valtavaa kirkkautta ja enkeleitä. Eniten kuitenkin kiinnitin huomiota siihen iloon ja riemuun, joka näiden lasten ja nuorten keskellä oli. He nauroivat ja riemuivat ja temmelsivät puutarhassa.
He kävivät hakemassa minutkin keskelleen iloisimaan. Keräsin siihen, kun mieheni oli lähdössä viemään koiranne ulos. Hän kysyi, mitä ihmettä nauroin niin kovasti unissani. Sanoin miehelle, että miksi herätit minut, kun minulla oli niin hauskaa unessa. Myöhemmin sain kuulla koko maailmaa järkyttäneestä onnettomuudesta. Silloin ymmärsin, että Jumala oli puhunut unen kautta siitä, että nämä viattomat lapset ja uskossa Kristuksen kuolleet ovat Jeesuksen seurassa ja hänen paratiisissaan. Halusin lisätä tämän lohdutuksesta sinulle, joka olet kokenut menetyksen tähän onnettomuuteen liittyen tavalla tai toisella. Luen vielä loppusanat täällä. 24.12.2004. Viisaat neitsyöt ottivat lampuunsa sekä öljynsä astuessaan pimeään yöhön. Myrskyn raivotessa yön varjojen uhatessa he kulkivat yhdessä laulaen. Sinä Herra olet meidän jalkojemme lamppu ja valkeus meidän teillämme. Taivas iloitsi yhdessä enkelten kanssa, kuunnellen heidän laulua pimeässä yössä. Sinä Herra olet meidän jalkojemme lamppu ja valkeus meidän teillämme. Amen. Tule Herra Jeesus. Pyydän, että voimme nousta yhdessä seisomaan. Ja siellä vielä näin sanotaan Johanneksen ilmestyksessä 22. Ja henki ja morsian sanoivat, tule, joka kuulee, sanokoon tule. Joka janoaa, tulkoon, ja joka tahtoo, ottakoon elämän vettä lahjaksi. Minä, joka todistan jokaisen tämän kirjan profetian sanat, kuulee. Jos joku jotakin niihin lisää, niin Jumala on paneva hänen päälleensä ne vitsaukset, jotka on kirjoitettu tähän kirjaan. Jos joku ottaa pois jotakin tämän profetian kirjan sanoista, niin Jumala on ottava pois sen osan, minkä hänelle on elämän puuhun ja pyhän kaupunkiin, josta tässä kirjassa on kirjoitettu. Hän, joka näitä todistaa, sanoo, totisesti minä tulen pian. Aamen. Tule Herra Jeesus. Herran Jeesuksen Kristuksen armo, olkoon kaikkien teidän kanssanne. Aamen. Sinä, joka olet täysin kuulo toisesta korvastasi, ole ystävällinen, tule välittömästi nyt tänne ja rukoilkaa totisia rukouksia, älkää vaan katsomme, mitä täällä tapahtuu. Jumala, pyöhenkin toiminnat ovat moninaiset, mutta henki on sama. Täysin kuulokin toinen korva. Ystävät, nyt totisia rukouksia taivaaseen, toisia siunaamme, saamme myös itse siunauksen. Kiitos Jeesus, että sinun valtakuntasi on läsnä. Me ihailemme Herran sinua. Me annamme kaiken kunnian, kaiken kiitoksen sinulle. Sillä kaiken sinä olet Kristus Jumalan poika ansainnut. Me kiitämme Herran sovituksesta, joka muuttua. Ja näin kun me Jeesus veri muuttua ja kunnistaa meitä. Halleluja. Kiitos Herralle, Herra, avaa nyt korvaa. Kuulaa, että kun sitten taas kun me kiittelemme Herralle, niin sitten ei tarvitse enää takaisin sitä ottaa siunattu.